Moikka ja tervetuloa takaisin mun Tube-kanavalle. Tästä käynnistyy paistisarja. Eli mua kiinnostaa tietää, että mikä on paras paisti, mitä voi tehdä ja millä tavalla se kannattaa tehdä. Eli mulla on semmoinen, sanotaan, että mä itse tykkään tehdä paisteja todella paljon ja mä oon niitä tehnyt esimerkiksi suvidekeittimellä ja uunissa ja tämmöistä. En ihan hirveästi vielä tuossa savustimella, koska se on ollut ehkä enemmänkin tämän kesän semmoisia isoja briskettejä ja tämmöisiä. Mutta nyt talve kohta kun mennään, niin käynnistellään tämmöinen sarja, missä tehdään erilaisia paisteja. Ja mistä se olisi parempi lähteä liikkeelle kuin tästä näin. Eli tämä on siltä aikaisemmalta videolta, missä mä tein dry age pikanhaa, niin tämä on se paistiosuus, mikä siitä jää jäljelle. Eli mä oon leikannut tästä päästä ne pihvit, mitä tehtiin sillä videolla, eli tämä oli semmoinen tänne asti suunnilleen. Ja siinä oli muutama pihvi, otettiin siitä aivan törkeen hyvää lihaa, mutta sitä lihaa oli todella vähän. Ja sitten tästä jäi tämä paistiosuus. Niin tehdään tämä nyt niin, että lyödään tämä tuonne savustimeen ja annetaan sille todella, todella pitkää semmoista tosi mietoa lämpöä. Eli pistetään se smoke boosti päälle sieltä ja annetaan sen pöhistä siellä niin kauan, kunnes siellä on sisälämmöt jossain 56 asteessa. Ja sitten katsotaan, että kuinka hyvää tästä tulee. Eli niin kuin näkyy, niin tässä on aika paksu vieläkin tämä rasvakerros. Tämä on tosi kovaa tämmöistä hyvää dry age -rasvaa. Niin otetaan siitä ehkä ihan pikkusen pois, mutta ei paljon. Ja sen jälkeen laitetaan se rasvapuoli alaspäin tonne savustimeen, koska sitten se suojaa tätä lihaa hyvin siltä, että se ei pääse kuivumaan. Eli tehdään niin, että laitetaan siihen suola, pippuri ja sitten valkosipulin jauhetta vähäsen. Ja sitten sen jälkeen vaan mitteri kiinni tänne paksuun päätyy ja sitten katsotaan, että kuinka hyvä paisti tästä tulee. Eli kuitenkin se pikanha on osa sitä semmoista hyvää paistia ja siitä lähdetään liikkeelle tämän sarjan kanssa. Mutta nyt pidemmittä puheitta, niin pistäkää kanava tilaukseen, pistetään tähän mausteet pintaa ja sitten se saa mennä tuonne savuun, niin mennään tekemään. No niin, tästä päästään vauhtiin tämän lihan kanssa. Ja tämä tosiaan oli 36 päivää dry age -kypsytettyä Donierin leikkaamaa pikanhaa paistia. Tämä oli yli 4 kiloa silloin, kun tätä lähdettiin kypsyttämään. Ja tällainen jäi siitä sitten sen jälkeen tosiaan, kun ne pihvit otettiin pois. Otetaan tästä kuitenkin nyt muutama lastu pois tätä näin. Tuo oli niin paksu ja kova toi rasvakerros tuossa, että se muutama lastu kestää hyvin ottaa. Sitten heitetään siihen oikein hyvä suola, eli tätä perus tämmöistä merisuolaa, siihen päälle vähän mustapippuria ja sitten pyöritellään nämä reunat tuolla. Tämän lisäksi laitetaan siihen vielä vähän valkosipulijauhetta ja sitten sen jälkeen miitterin mittari siihen kiinni. Eli tällä me pystytään kuitenkin mittaroimaan sitä todella hyvin, että se ei missään nimessä mene yli. Tämän jälkeen ei mitään muuta, kun laitetaan Weberi sinne 85 asteeseen, eli sillä smoke boostilla laitetaan liha sisään ja heitetään se tosiaan tuonne ylähyllylle, niin saadaan oikein hyvä siitä. Ja tässä on nyt lopputulos, eli 2 tuntia melkein meni, semmoinen 1:55, se oli tuolla savussa. Ja lämpöjä tässä oli semmoinen 53 astetta ja se sopii oikein täydellisesti tähän. Nyt te pistetään toi piippu sytytin vielä tulille ja sit sen jälkeen pistetään hyvät pinnat tähän näin niin pikaisesti kuin vaan ikinä pystytään. Mä laitan tohon nyt yhden kortin, niin käykää katsomassa, miten tää liha itse asiassa tehtiin, kauanko se oli siellä dry ageissa ja muuta vastaavaa ja kuinka järkyttävän kokoinen tää pala oli. Niin nyt ei mitään muuta kuin katsotaan, että miten tää grillattiin, sitten leikataan tää auki ja sit päästään maistamaan.
No niin, nyt päästään maistamaan tämä tänään ja itse asiassa näyttää todella hyvältä. Ja tässä tuoksu, semmoinen niin kuin pieni semmoinen dry age tuoksu on kuitenkin, vaikka mä niin kuin epäilin, että se ei ole mikään kauhean vahva. Ne pihvithän oli silloin todella hyviä niin kuin maultaan, mutta ne oli tosi pieniä, niin ehkä tämä nyt on silleen kivempi, että tässä on vähän enemmän syötävää kuitenkin. Et niin kuin kypsyys onnistui hyvin, se tuli 5.3. ulos tuolta savusta ja se oli siellä semmoinen vajaa 2 tuntia, että siinä meni kyllä aika pitkään siinä savussa, mutta sille ei oikein voinut mitään, että se pitää ottaa se aika ja sitä ei voi niin kuin kiirehtiä sinänsä. Mutta maistetaan, että miltä tämä maistuu ja mä toivon, että tämä olisi tosi hyvää, mutta tämä on aina semmoinen vähän niin kuin, kun tämä on kuitenkin sieltä paistiosuudesta, että onko tämä niin kuin oikeasti kauhean mureeta, niin se on tietenkin sitä aina asia erikseen. Mutta maistetaan. Todella semmoinen niin kuin todella sitkeä, siis aivan niin kuin järjettömän sitkeätä tavaraa. Että tämähän on leikattu just niin kuin pikanhan pitääkin leikata, eli tässä on nyt syyt menee niin kuin näin päin, jolloin se on mahdollisimman mureeta, mutta tämä ei ole kyllä niin kuin millään tapaa mureeta. Jos katsoo tästä näin, niin joutuu ihan todella käyttämään voimaa, että hän saa poikki. Hyvä makunen tämä on, se dry age maku maistuu tässä tosi kivasti, mutta niin kuin, tämä on kyllä niin sitkeätä, että en mä sanota, että ei tämä niin kuin missään nimessä ole kauhean syömäkelpoista edes. Niin kuin, vähän ihmetyttää. Olisi varmaan pitänyt vetää tuolla suuvideen keittimessä joku sen pitkä niin, kylvetys tälle näin, niin ehkä se olisi ollut parempi veto kuin se, että niin kuin savustaa tämän, vaikka niin kuin pari tuntia olikin siellä savussa. Mutta testataan vielä tämmönen pikkupala. No, tää on vähän niinku, että kyllä mä tämän niinku syön, ei se siitä ole kyse, mutta mä näkisin, että vetää semmosia tosi ohkaisia siivuja, niin sit tää menee esimerkiksi niinku leivän päälle varmaan aivan loistavaa. Ja toi niinku dry edge maku on tosiaan, niinku, se on tosi tosi hyvä. Se ei ole niinku liikaa eikä ole liian vähän, että se on just siinä niinku sopivasti. Mutta tämä oli nyt vähän ehkä, en mä nyt tiedä, epäonnistunut kokeilu sinänsä, että liha on mitä on, sille ei voi mitään, että jos se on tämmöistä sitkeätä, niin se on sitkeätä. Sitä kun ei voi niinku etukäteen tietää, että ne pihvithän oli, ne oli niinku mureet kamaa, mutta tämä ei todella, että sitten kun mennään tänne niinku paistipäätyyn, niin sit se alkaa olemaan tämmöistä. Mutta hei, pistä kanava seurantaa. Tykkää tästä videosta, jaattaa kavereen, nekin tietää, ettei kannata välttämättä näitä tämmöisiä isoja niin kuin paisteja ostaa. Tai jos ostaa, niin sitten ainakin tekee se eri tavalla kuin minä tällä kertaa. Eipä tästä tämän ihmeempää, niin nähdään seuraavaan videolla.